Onks me ikinä kertoo tänne, kuinka hyviä kavereita te oikeesti olette? Oho! No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa me testaillaan vähän meidän kehojen ominaisuuksia. Okei, ensimmäisenä me testataan, että kuka meistä ensimmäisenä haukottelee. Eikö tuota sana? Sä olisit haluu vähän haukotella. Niin, totta. Pitää paikkansa, Daniel. Tieteellistä selitystä sille, miksi me ihmiset sekä monet eläimet haukottelevat, ei ole ainakaan vielä löydetty. Sen kuitenkin tiedämme, että se viilentää meidän aivoja. Haaste alkaa nyt. Lopeta. Oh, kun tekee hyvää. Mikä fiilis? Siis tuntuu aivan kauhealta. Täällä on semmonen outo tunne. Niin. Terveys. Älä ajattele haukottelua. Tää on sama kuin haukottelu. Se sanot jollekin, että nyt sä rupeat manuaalisesti hengittää. Okei, selvästi kukaan ei haukottele, joten ei tää riittänyt. Tuodaan pieni audio haaste. Haukotus. Eikö vieläkään? Mä naurattaa tänne, mä haluan. Kelaa, että joku tällä hetkellä tuo ruudun toisella puolella nukahtaa. Näin. Okei, lisätään sitten visuaalinen haaste. Entä jos nuo kaikki vaan huutaa apua? Heti kun jännää, että kaikki eläimet haukuttelee. Miks? Mikä on haukuttelu? Tutkimusten mukaan noin puoliin ihmisistä tarttuu haukottelu. Ja vaikuttaa siltä, että meidän testiolennot eivät kuulu tähän joukkoon. Kommentoi alle, että haukotteletko sinä? Mä haukottelen viisi kertaa. Me on jännä haukotus tällä hetkellä. Niin. Me jännittää, me saadaan haukotella. Niin. Tää on ihan kuin pisuaari. Vähän naurettavaa. Noni, kukaan ei haukotella. Vasten ei toimi. Mikään näistä ei toiminut. Se on myytti. Haukotus ei tartu. Kuka tekee aina maan haukotuksen? Auta sä. Pitikö sun sankareihin päästä? Mä en pysty täällä. No en mä nyt voi tehdä. Pila punastuu. No tee sinä. Mä, ei mun mielestä tää on aika tämmönen niinku sarjakuvamainen. Niin just se. Niin on. Tää oli paras mikä on nostettu. Pidetään haaste päällä. Loppuvideo ajan. Kuka haukuttaa ensin voittaa? Mä väitän, että tulee nyt vahingossa kohtaa kun unohtaa. Tulee ihan varmaan. Niin. Kaverit! No? Mites teidän rakot? Onko siis pieni? Mun niinku täyttyy tosi isosti, että mä pystyn niinku säilymään itsessäni tosi paljon nesteitä. Sulla on iso kapasiteetti niin nesteelle. Demonstroidakseni kuinka iso rakko mulla on, mä oon kerran urinoinut aakkosia lumihankkeen Guu-kirjaimeen saakka. Guu? Guu. Ja isoja aakkosia vielä. Ja isoja vielä? Mulla on videomateriaali, jos ette usko. Se ei pääse välttämättä tähän videoon. Tähän väliin pari mielenkiintoista faktaa virtsasta, samalla kun testiobjektimme valmistautuvat haastetta varten. Fakta numero 1. Muinaisessa Roomassa käytettiin virtsaa hampaiden valkaisuun. Virtsaa siis kurlattiin samalla tavalla kuin suuvettä tätä nykyään. Älkää kokeilko kotona. Fakta numero 2. Yleisen oletuksen vastaisesti virtsaa ei kannata juoda, joutui sitten kuinka pahaan merihätään tahansa. Virtsan sisältämä suola tekee sinusta entistä janoisemman. Älkää please kokeilko tätäkään kotona. Kuka käy ensimmäisenä kusella häviää? Nyt pingottaa ja kattokaa tätä. Oho. Terve. Onnittelut. Sulla on nappinapa. How to get fit. Mun sisällä on tällä hetkellä tämän verran tuolla vettä. Niin se on niinku tämä pullo on nimenomaan. Tämä pullo niin, täynnä niin nyt se on täällä. Asetettu tänne. Paljon painaa yksi litra? Tää on ihana kysymys. Älä please. Oikeesti. Älä please. Mä niin toivon, että kukaan ei kysy tätä kysymystä. Ei se on käytetty läpi jossain videossa. Niin. Onks se kiva? On. Niin. Hei. Mä oon kysynyt tämän kysymyksen viimeisen kuukauden aikana monet ihmiset ja pettymyksekseni kaikki on vastannut väärin. Minkä takia dinosaurukset kuoli? Miettikää omassa päässäni ennen kuin vastaatte. Sukupuuttoon. Miks ne kuoli sukupuuttoon? Meteoriitti. Tänkkaan! Miten joku ei voi tiedä? Mitä ne on vastannut? Mitä ne on vastannut? No sukupuuttoon, miksi?
No kun ne lisääntyy enää. Miksi ne lisääntyy enää? Ei oo, ei oo mahdollista, että joku ei tiedä tätä. Ei oo mahdollista. Legit, siis ei oo mahdollista. Kaikki kenet mä kysyn ennen teet, ei oo vastannut. Ei voi olla. Ei voi olla. Ei kukaan ihminen on tyhmä. Anteeksi vaan, oot sä missä ollut semmosen jutun, kun jättimäinen asteroidi tuli maapallo ja koko ilmastonmuuttaja alkoi jääkausi. Mun aivot ei, mun, nyt ei Cooperhän tai aivot. Kai säkin olisit vastannut meteoriin. Joo. Toisaalt, onks siitä asteroidista jälkeen jäänyt minnekään? Sä et kaikki kuoli. Se. Mut onks jossain semmonen jättimäinen kuoppa? No, jossain on semmonen ihan super iso kraatti. No pitäis olla kyllä. Okei, lisätään haastetta. Tää ei toimi muuhun millään tavalla. Ei toimi vaan. Ei millään tavalla. Mun ei toimi visuaaliset äänet eikä keltainen väri. Kuulettis te teidän päästä esimerkiksi? Mulle käy aina. Mä en tiedä, mulla on vaan niin ujopissa. Tai siis mua ei ujostuta se mikä, mut se ei vaan tuu. Cool story. Didn't ask. Kaverit, tuottajalta tuli lisähaaste tähän väliin. Tää on niin hyvä. Ootteko se nähnyt tän? Ette. Mä vaan pystyn odottamaan mitä oh my god. Hei, se on vähän tehty. Katei veikkauksia, mitä tästä tulee tapahtumaan. Mä se pesee kädet sen, kun se on laittu. Mulla eikö sä oot saippua tai jotain? Ei! Sitten se käveli sen jälkeen vielä tuonne bajamajan takaisin, mitä se tekee siellä. Se meni vaan häpeämään sinne. Se ei voi, se on edelleen siellä. Se bajamajan sen saa tälleen käsikineet, kun se... Oh god. Kaunista. Mä ajattelin, että se on niinku tyhmää, että joku ei tiedä, mitä dinosaurukset on kuullut sukupuuttoon, mutta tää. No, toi on kyllä next level. Se on ihan okei. Okay. Audio, haaste. Kaiken näköistä YouTubesta löytyy. Being sound for 2 hours. 200 000 views. Niin kolme urheaa miestä istuivat tieteen nimissä 15 minuuttia hiljaa odottaen vessahätää. Kunnes Kevin taas päätti jakaa elämän viisauksiaan. Siis mä en yleensä ikinä kun seisaalle. Mä joku saa aina istua. Sä istut vai? Joo, mä istun aina. Damn. Se on, se vaan siis johtuu siitä, että mä en jaksa seistä. Legit, mä istun mieluummin siinä tälleen näin. Mä pystyn samaan aikaan vai tiedät sä niin kun katso YouTubea. Aa, niin se sulla on joku somekusi. Mieluummin mä sen 2 minuuttia käytän siihen, että mä katson vaikka... Mä tein joku tutoriaali, että kuinka pistetä seisten tutoriaali. Painovoima tekee tehtävänsä. Ei tapahdu mitään. En mä tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Ei se liikku auta. Sitten mennään vessaan seisomaan. Siellä haisee vessa. Sitten voidaan laukasta jotain. Tää on maailman hienoin asia. 3 miestä vessassa seisoo, odottaa, kun ne tulee kusihätä ja kuuntelee. Se audio ei nyt tuu oikeasta kohtaa, audio tulee oikeasti täältä. Teettekö koskaan semmoista, kun teillä on tylsää, että otatte tavallaan, kun aloitatte kusemisen, sitten lähettääks et niinku kauemmas ja koitatte, kuin pitkään te pääsette. Se selittää. Joo. Se on täällä! Ja sit sen jälkeen, kun huomaat, että virta loppuu tekkiltä. Onkaan tää niinku top 5 odotat asiat, mitä me ollaan tehty? Oh, ei. Tää on top 5 parhaat asiat. Näistä niinku olis nyt laitonta. Okei, tääkin haaste jatkuu. Jatkuu! Me nyt vaikutetaan olevan jotenkin omituisia yksilöitä, kun mikään ei toimi. Mutta siirrytään eteenpäin itkemiseen. Kuka itkee ensimmäisenä? Haaste lähtee käytiin. Nyt. Kato! Se nyt se tuli! Oliko se laito? Oliko? Se näkee silmistä, se näkee silmistä. Kosteet silmät. Approved. Oletko sä itkeä kans? Double win, kun se housuu tehdä se voi. No mut hei, jätkät. Jos te nyt olisitte siellä salkkareissa, tulisi itkukohtaus. Seppo jäi jonkun auto alle. Itke. Kyynel, kun vierähtää, sit voittaa vai? Joo. Mä menen nyt hetkeksi aikaa mun päähän. Seppo! Ei! Pitääks se rajoittaa jotain verisuolta päästä? Nyt se nyppii jotain nenäkarvoja täällä. Ei itse sun nenäkarvoja? Missä sieltä mä voin? Sieltä! Mä nyppin nenäkarvoja. Seppo! Ei! Äijä vaan nyppii sen. Onks mä ikinä kertonut teille kuinka hyviä kavereita te oikeesti olette? No, tuon trikin kyllä pääsee salkkareihin. No itse mä ajoin just mun nenäkarvat. Kevinillä onko bingolappu täynnä? Kevin itki kivusta. Mä koitan itkeä surullisista tunteista. Päivä kun mä synnyin.
Mä olin muuten turva, kun mä synnyin. Mulla oli sillä, me menettiin imukupin kanssa ulos. Mun pää oli epämuodostunut ja violetti. Ja ensimmäiset sanat, mitä mun faija mun sanoi, on, että onpa se rumaa. Menettikö sut imukupin pois? Joo. Siis niinku semmonen vessa. Leikin oikeesti. Joo. Mikä ihme, että susta tuli tommonen? Niin. Mulla oikeesti on vähän vidottaa. Toimistolla oli imukipuni ja mä kielestä. Mitä se sanoo? Toimistolla on ollut imukoppi, niin äijä on kielellä kakka. Imukoppifobia. Ei taas se tule. Jättää kiinni. No, sori. Ei mulla tule melkein kyllä. Noi, tulee muuna. Ei, kato. Mäkin onnistu. Mua eikin vetistä, mutta siellä ei tule kyllä. Nyt pari nenäkarvaa lisää. Seppo. Punaiset valot, älä mee. Eli kun toi Kevin sen salkkaris. Ootkaa heti. Joo, ei tää onnistu. Ei mä oon tarpeeksi tuntele niin ihminen. Ei tuu. Mulla on kikka. Ne silmii niin kauan auki. Ne kuivuu. Ja sit ne vetistyy sen jälkeen. Otetaan täältä meillä vähän jeesiä. Kattokaa. Oho. Sieltä tuli. Oho. Se itkee. Se sä vaan niinku pidit silmät auki. Niin. Väkisin. Tääkin oli vaan kivusta kyllä. Haluat mennä niin tunteettomia ihmisiä, että ne on muuta kuin kivulla saada kyyteliä. Okei, ei tässä tuu mitään. Nyt sipulit pöytään. Kimentä noin. Tiesittekö, että sipulia leikkaa, alkaa itkettää sen takia, että se on semmonen sipulin puolustusmekanismi. Että hei, älä leikkaa mua. Okei. Kuukuteks eittää? Kerroks se silmään se sipuli? Se piti jopa itkettää, nyt itkettää! Mä oon kuullut, että jos tunkee sipuliin nenää, röörit aukee ja alkaa itkettää. Siis oh my god, jos mä en tästäkään itke. Mä ei oo ihan hajaa siinä vieressä, mä en saa tästäkään kyynä. Koska sä oot Roni viimeksi itkenyt? Varmaan Maria Veitola. Maria sä oot tyhmää, mitä sano? Se vaan sanoi, että sä oot aika tyhmää. Kato Kevinin, fiksut teit tunkee sitä silmää vaan, tunkee ne mä laitan silmää alapuolelle, mä laitan silmää. You a genius. Tää on legit, tuoksu vähän Hesburger, ehkä mun nenäs. Ei oo sponsoroitu. Musta tuntuu, että kukaan ei epäillä, että toi on sponsoroitu. Mua hetki, että tää on Ronin pilkko mennä. Kyllä nyt vähän alkaa tapahtua. Aaaaah, urittu sun silmää! Se toimii, Roni. Siis osuuko se sua silmään? Nyt tulee paljon räkää, herra jumala. Antaako paljon taitaa valo lattialla muuten? Siis miten jengi valittaa, että tästä mukaan alkaa itkeä? Hei. Nyt se meni pilaa. Mulla on vessahätä. Mulla on vessahätä! Let's go! Joo. Hyvä! Meillä on omat tutut tänne tälle hetkelle. Ai nyt tää oli kilpailu. No mutta katsoja, toivottavasti opitte jotain uutta tästä videosta. Me ei ainakaan opittu yhtään mitään. Ei muuta kuin me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi. Erään tutkimuksen mukaan mies itkee keskimäärin 4 minuuttia, kun taas nainen 6 minuuttia. Tässä mun paperissa ei lue, että miten tää testi suoritettiin, ja luultavasti en kyllä haluaisikaan tietää.